Edellisessä jaksossa saavutimme Saamen meren, Inarijärven. Taaksemme jäi Lemmenjoki ja sen kultahistoria, Juutuanjoki, joka on kuuluisa kuohuvista koskistaan. Matalan veden vuoksi jouduimme tosin ohittamaan niistä suurimman osan. Tässä dokumenttisarjan toisessa osassa melomme Inarijärven halki sen eteläosista koilliseen kohti Suolisvuonoa. Vätsärissä meitä koetellaan niin fyysisesti kuin henkisesti. Vanhenevat kehomme laitetaan koetukselle, kun kannamme tavaroitamme vesistöistä toiseen, yhteensä noin 40 kertaa. Tervetuloa mukaan seikkailuun. Nyt lähdettiin liikkeelle ja lähdetään tästä meloskelemaan tonne periaatteessa etelän suuntaan, mutta tehdään koukku tuolta Ukonsaaren kautta, joka on vanha saamelaisten uhripaikka. Siellä on sellainen luola, mihin me ei tietenkään mennä, koska sinne ei saa mennä, mutta siellä on ollut aikoina arkeologit löytänyt vissiin kaikkea maailman koruja ja muita uhrilahjoja, mutta etupäässä eläinten luita. Korkea saari, ei ihme, että se on valittu joskus aikoinaan, kun ovat miettineet, että mikähän olisi kiva semmoinen uhripaikka, niin saari, niin kyllähän se maisemasta erottuu. Ohitetaan tässä semmoinen paikka kuin Tissikivisaaret, eli vähän maantietoa tähän. Aurinko paistaa tuolla pilvien välistä aika todella lämmin. Otettiin paidetkin pois päältä ja ihan teepaidan kanssa saa meloa täällä, koska lämpötila huitelee varmaan jossain, en tiedä. Itse asiassa mulla on mittari, mä voisin katsoa täältä mittarista. Vähän epätarkka toi skaala tos, mutta joku 17 astetta varmaan lämmitä, 18. Niin varsinkin kun on ollut nyt tässä melkein viikon verran jo ulkona koko ajan, niin täällähän alkaa tottumaan tavallaan siihen, kun ei ole sisätiloissa ollenkaan, niin pystyy sietämään kylmempiä lämpötiloja. Viime videossa toissa kesänä, tai siis viime kesänä, kun olin täällä Inarilla ja Vätsärissä, puhuinkin siitä, että ihan turha merkkailla mitään hyviä leiripaikkoja muistiin, koska täällä on niitä niin pilvin pimein. Niin sama juttu tälläkin reissulla, niin ei mulla mitään hajua, mihin me mennään seuraavaksi yöksi, niin siitä ei tarvitse niinku murehtia, kun täällä päin liikkuu, mutta kattakaapa miten hieno kelopuu tässä on, ja sitten tuo vähän pidempänä, niin isoja jääkauden tänne tuomia siirtolohkareita, tuo on monta metriä korkea toi taimainen, siinä on vähän pienempi kivi edessä, mutta kuitenkin niin uskomattoman hienoja paikkoja täällä tosiaan. Vähän tällaisia bonsai-mäntyjä ja niin kuin tuossa aikaisemmin oli. Ja, tosi kauniita paikkoja, hienoja leiripaikkoja, hienoja taukopaikkoja. Time flies. We have been 5 hours and 15 minutes in the water. 5 hours. Already? Yeah. Yeah, true. We left 9 something. Yeah, 9:30 maybe. It's such a beautiful lake so far. I mean, I don't know how it looks further, but This is probably the healthiest food we have on this trip. yeah, enjoy.
Thank you. Näin se vaan on tälläkin päivä lusittu. Ja 6. melontapäivä putkeen sanoisin, että semmonen ehkä 15 vielä jäljellä. Että kyllä tässä matkaa saa vielä taittaa, että ollaan tavoitteessa. Ja tänään me melottiin 30 kilsaa tuossa. Inarilla oli aika kivat olosuhteet, aurinkopaistoi ja ei ollut tuulta. Ja oltaisiin voitu vähän meloa pidempäänkin, mutta sitten toisaalta ollaan vähän alettu laskemaan, että meillä on kuitenkin tynnyrit täynnä tuossa melkein, ei nyt ihan täynnä ole, mutta melkein niin ruokaa vielä jäljellä. Että sitten kun me sinne Vätsäriin saavutaan, niin ettei olisi niin kauhean painava lasti siinä vaiheessa, että ei haluta olla myöskään silleen etuajassa. Et siinä mielessä pidetään ehkä vähän silleen hissutellaankin tässä. Ja varmaan ehkä huomenna melotaan. Huomenna vielä silleen ihan kohtuullista tuulta, ehkä jotain 4 metriä sekunnissa, voi olla 5 metriä, mutta sitten sen jälkeen tulee pari päivää, kun aika kovaa tuulta, niin mä luulen, että me pidetään vähintään 1 lepopäivä, mutta kyllä se ihan silleen tarpeeseenkin tulee 7 päivän melomisen jälkeen. Niin. Mutta toivotaan, ettei 2 tarvitsisi pitää, koska sitten se alkaa taas olla vähän silleen jo liikaakin. Mutta joo, meikäläinen kuittaa täältä erämaasta ja nähdään huomenna aamuna taas. Hyvää yötä. Taitaa olla 7. melontapäivä. Lähti just käyntiin. Lähdetään tästä vähän niinku eteläänpäin ensin ja sitten käydään Korkea, vai onko se Korkia Maura-nimisellä saarella. Ja siellä on semmonen vanha jääluola, missä on ainakin aikoinaan ollut ympärivuotinen jää siellä lattialla ja kuulemma 4 metriä paksukin jossain vaiheessa ollut. Ja sitä on niinku joskus aikaisemmin kalamiehet käyttänyt tai kalastajat käyttänyt jääkaappina silloin aikoina, kun jääkaappeja ja tämmöisiä jäämurskaa ja tällaisia koneita, jotka tekee jäämurskaa ei ollut, niin en osaa sanoa, että milloin sitä on semmoisena käytetty, mutta se on sellainen niin turistinähtävyys nykyään. Niin me käydään siellä. Tästä ei ole kuin varmaan 1-2 kilometriä sinne, että saavutaan aika nopeasti ja katsotaan, onko siellä yhtään jäätä. Veikkaa, että ei oo. Ilmaston lämpeneminen on hoitanut kyllä sen asian, että varmaan ei ole, mutta voi olla aika viileä itse asiassa siellä. This is cool. This is really nice. Itse asiassa Korkeamauran jääluola. The island is called Korkeamaura. Do we stop on the dock? Okay. Jääluola means ice cave. Oh, nice. Smile, you are in candid camera. Tässä on semmonen laiturista semmonen 200 metriä, kun ollaan perille. Niin sitten tossa pitäisi olla varmaan tulipaikka ja vessakin ja tolleen. Käydään kattoo ja mielenkiintoinen homma. Tähän tuossa seinässä lukee, siinä on jotain tekstiä ja sitten tuossa on nuoli. Nuoli osoittaa tonne päin sit siinä. Tekstiä sisäänkö siinä nyt lukee, en tiedä. Mut käydään nyt joka tapauksessa katsomassa. Täällä on niin pimeetä, että kamerasta ei näy kyllä enää mitään.
is cool. It might be a bit difficult from here. There's 1 meter drop. Okay. And I don't see how it will end, but okay. Nice. Oh yeah, there is ice. Yeah. Oh yeah, I see. Okay, what you mean by the rock. This is cool. Yeah. Wow. It So- used to be a storage for fish. Okay. There was 4 meters of ice, so probably the floor was quite high back then. Yeah. There's now a couple of tens of centimeters. But I'm surprised that there is ice after this hot summer. Yep. Wow. Cool. Yep. Oli itse asiassa hienon näköinen paikka, mutta me ei uskallettu mennä. Meillä on kroksit itse asiassa jalassa ja sitten kypärähän tuolla pitää kans olla noin niin kuin periaatteesta. Mä tunnen pari luolaharrastajia ja niillä on aina kypärät päässä, vaikka ne lähtis semmoiseen ei niin vaarallisenkaan luolaa, mutta sen verran mentiin tonne sisään, että nähtiin se jääluola. Siinä on sellaiset portaat, jyrkät portaat alas ja sitten siinä portaiden alapäässä pystyy näkemään sen koko jääluola ilman, että sä meet sinne jääluolaan sisälle. Niin siellä oli kyllä ehkä 30 senttiä tai ton verran suurin piirtein jäätä. Et ei tosiaankaan 4 metriä ollut niin kuin kuulemma aikoinaan ollut, mutta tosi suosittelen poikkeamaan. Oli kyllä vörtti nähdä tosi makea paikka. Myöskin liittyy alueen historiaan. Tuuli pikkasen tyyntyy. Äsken oli paljon kovempi tuuli tossa, mutta nyt ei ole enää niin paha. Ja kellokaan ei ole edes 2 vielä ja ollaan melottu 17 kilometriä. Ja vähän tuossa puhuttiin äsken, että tehdään tänään vähän lyhyempi päivä ja mennään vähän aikaisemmin leiriin. Ja sit syödään lounaskin vasta siellä leirissä. Niin saadaan vähän lepoa. Nyt on 7. melontapäivä kuitenkin menossa ja sitten mulla on vähän toi mun virtapankki tyhjillään, niin mä tarvin aurinkoa, että me saa ladattua sitä, niin sekin on yksi syy. Noin esimerkiksi dronen patterit vie aika paljon virtaa, kun niitä latailee ja tolleen. Niin semmonenkin asia pitää meikäläisen aina ottaa huomioon näillä reissuilla, että kun on aurinkopaneeli, niin sitä pitää ladata silloin, kun aurinko on. It's fantastic. Sorry? It's fantastic. Yeah. Spectacular. Spektakulare. Spectacular. Firewood. Yeah. It's amazing. Ja todennäköisesti joudutaan huominen ole tässä. Tavoitteena oli löytääkin semmonen paikka, missä pystyy ja jaksaa olla huvittaa olla pari päivää, koska huomenna on luvattu aika kovaa tuulta, niin me mitä todennäköisemmin sitten ollaan tässä huominenkin, niin tosi makea paikka. Ihan mahtavat näköalat tästä. En viitti nyt tonne, kun Martin on pissalla, niin kääntää kameraa sinne suuntaan. Mutta kuitenkin nähdään tästä kauas, nähdään huominen tuulitilanne ja sitten kuitenkin tosi kivat olosuhteet käydä uimassa ja kokkailla tuossa nuotiolla illalla ja tälleen. Tosi kiva.
quite many stones in this fire pit. Yeah. Do you have sausages like this? Yes, we do. Yeah. Well, not exactly like this. That's more like European sausages. Yeah. They're a bit thicker. But, I mean, it's pretty much the same. I feel like a Viking. Tuulee niin maan perhanasti, kuten varmaan äänestä kuuluu mikrofonin koetuksella heti aamusta. Tai niin vaahtopäitä tuolla Ulepalla. Ja kävi hyvä tuuri Taimauksen kanssa ihan ehdottomasti. Me ollaan tässä ihmetelty koko matka, että meillä on niin hyvä tuuri ollut säiden kanssa, että eipä juuri sadellut ensinnäkään, mikä on tietysti huono asia Wärtsäriä ajatellen. Mutta toisaalta ollaan saatu mennä hyvässä säässä ja tänäänkin on kovat tuulinen päivä, niin meillä on sattumalta muutenkin. Tässä lepopäivää vietetään, niin aika hyvä tuuri, tosi hyvä. Asiat vois mennä paljon huonomminkin ja me ollaan edetty tosi hyvää tahtia. Suorastaan hirvittää, että sit kun sinne Wärtsäriin saavutaan, että onko meillä liikaa tavaraa, siis ruokaa vielä jäljelle ja tälleen. Ei haittaa yhtään. Vähän himmata tahtia. Varmaan vähän toista itteen, niin kuin mä sanon tämän, mä oon ennenkin puhunut tästä, mutta näistä tällaisista pitkistä retkistä tai miksei vähän lyhyemmistäkin, niin ainakin musta itsestä henkilökohtaisesti tuntuu siltä, että jos vaan niin kuin, tavallaan, että jos sulla on perhettä, niin kuin mulla on perhe ja tälleen, niin että jos vaan pääsee lähtemään yksin tällaisille reissuille, niin se tuntuu tietenkin ainakin omasta mielestäni silleen, että mä koen sellaista niinku syyllisyyttä, mutta sitten taas toisaalta mä ajattelen sitten aina kuitenkin niin, että mä oon huomannut itsessäni aina semmoisen pienen muutoksen että reissujen jälkeen, että oppii arvostamaan kotioloja ja tavallista arkea paljon enemmän. Ja kyllä musta tuntuu siltä, että aina tämmöisen reissun jälkeen musta tulee ehkä pikkasen parempi ihminen. Varsinkin tämmöiselle teini-ikäisellä lapselle niin aika tärkeää näyttää sellaista niinku esimerkkiä aktiivisesta elämästä ja se ylipäätään uteliaisuudesta. Mun mielestä uteliaisuus on ehkä se kaikkien keskeisin asia siinä miten minä näen ja hahmotan tätä maailmaa, koska ilman uteliaisuutta niin sä vaan jäät paikoille tekemään niitä samoja asioita, mitä sä oot aina tehnyt ja mikään ei oikein etene sitten siinä vaiheessa. Mutta jos sä uteliaana mietit, että millaistahan tuolla on ja uteliaana mietit, että millaistahan se on olla 20 päivää metässä ja tälleen, niin sit vaan meet kohti niitä asioita, mistä sä oot kiinnostunut. En mä tiedä kuvitteleeks mä vaan, mutta jostain syystä tuntuu, että täällä ei oikein ole. Ei ole näkynyt eläimiä tänä vuonna tällä retkellä. Hyvin vähän lintuja. En ole kuullut nytkään ei kuulu
tällä hetkellä minkäännäköisiä lintuja ääniä eikä mitään muitakaan eläimiä ei ole oikein näkynyt. Osaatteko se sanoa, mistä se johtuu? If you have to guess, do you think that we make it to Arctic Ocean? Right now? No, No. it's too dry. I mean, from what we've seen so far, the rivers are really low. And if it was not so engaging to get to the Monchelva River, We could I try. would not mind to try to get there. We have so much stuff. We're heavy. Yeah. Camera gear and everything. So it will be challenging because of the terrain. Yeah, if we could portage in 2 carries, that would be amazing. But right now, I'm not sure. we have too much gear. Yeah. Yeah, taking a day off today was such a good idea. Yeah, I was a bit tired. Yeah, me too. Taas lähdettiin liikkeelle. 10. päivä tätä reissua käynnistyi. Hieno leiripaikka oli ja nyt lähdetään kohta seuraavaan paikkaan. Mennään tätä saarijonoa tänään varmaan koko päivä, niin kuin mä taisin eilen puhua. Ja toistaiseksi näyttää ainakin siltä, että ei tuulesta ei ole mitään ongelmaa. Sehän nähdään sitten myöhemmin, että mikä on tilanne, kun päästään tästä vähän ulos. No, tänä kesänä on ollut aika paljon noita metsäpaloja. Paljon on ollut juttua julkisuudessa, että on kokonaisia saaria syttynyt palaa ja jopa yhtä aikaa. Että Lapin pelastuslaitos on ollut pulassa niiden kanssa. Ja tässä on yksi hyvä esimerkki siitä, tai hyvä, mutta kuitenkin katteltiin tuolta pitkältä jo, että puut on tollasia kumman oranssisia ja sitten nähtiin, että sehän on ollut metsäpalo tässä. Aika surullisen näköistä. Aika laaja ongelma ollut tänä kesänä, kun on ollut tosi kuivaa. Kuiva kesä. Kuivin kesä mies muistiin. Silloin täällä tulee aina sellainen fiilis, että pakko nipistää itseensä ja silleen, että onko mä oikeesti täällä. Tulee sellainen epätodellinen olo aina jossain vaiheessa reissua, yleensä muutaman päivän jälkeen. Ja nytkin on niinku hassu ajatella, että ollaan 10. päivää täällä melotaan ja sitten meillä on niinku toista viikkoa kuitenkin vielä tässä reissuun jäljellä. Niin helpostikin. Niin aikamoinen irtiotto arjesta. Miettii, että päivät on sellaista, että mä en yhtään tiedä ikinä, että mikä päivä on. Ja pitää joka kerta, jos mä mietin sellaisia, niin pitää katsoa kalenteria, että kuinka paljon meillä oikeasti on sitä aikaa tässä vielä. Ja ei paljon huolet paina, en ole kattonut kertaakaan mitään uutisia. Vaikka meillä on ollut kännykkäyhteys, niin lähinnä pitänyt yhteyttä vaan kotijoukkoihin sillä. Ja hyvin ollaan tultu, kello ei olisi 12 vielä. 10:12 ja ollaan melottu 13 kilometriä. Niin meillä on yleensä tapana 2 aikoihin pitää lounastaukoa, niin varmaan tässä 10 keritään meloa sitä ennen vielä. Niin
Tulee ihan hyvät kilometrit tälle päivälle. Päätettiin tosi itse asiassa semmonen juttu, että me mennään tänään kello on jo sen verran, että ihan hyvin voitaisiin lopettaakin ja ollaan melottukin jo 25 kilsaa. Mutta me päätettiin semmonen, että vedetään tässä vielä pari tuntia, noin 9 kilometriä vielä, että päästään tekemään semmonen 3 kilometrin ylitys Järvenselän yli, koska me ei haluta jättää sitä huomiselle. Huomenna on luvattu 7 metriä sekunnissa ja tänään on vaan 2-3, niin se kannattaa rykästä tänään. Mä tiedän, että sen jälkeen on yksi hyvä leiripaikka, niin tänään vähän pidempi päivä. Meillä oli tosiaan 2 tunnin ruokatauko tossa, että se vähän niinku jonkin verran vaikuttaa asiaan. Käytännössä nyt ollaan Vätsärissä ja me laitettiin teltat pystyy tähän aika kompakti leiri. Teltat on aivan vieressä tossa. Ja syötiin äsken ja alkaa pikkuhiljaa tää lämpötila tippumaan. Se on ollut päivällä jotain 20:19, mutta sitten kun aurinko painuu tuossa mailleen, niin tuleekin yhtäkkiä aika kylmä. Ja lähdetään huomenna painamaan tonne Suolisvuonolle ja sitten sieltä muistatte sen autiotuvan, missä on semmoinen, millä nostetaan kanootti tai vene kannaksen yli ja sieltä jatketaan pikkuhiljaa Tuulijärveä kohti ja syvemmälle Vätsäriin ja näin poispäin. Niin vähän alkaa pikkuhiljaa jännittää, että mitä tästä tulee tästä reissusta, että päästäänkö me koskaan perille vai tullaanko sitten, muutetaanko suunnitelmia ja tullaan sitten takaisin tänne Inarille ja mahdollisesti melotaan sitten Inariin asti tai katsotaan mikä on tilanne ja kuinka paljon aikaa ja näin poispäin. Niin joo, tänään oli hauska päivä. 2 tuntia pidettiin lounastaukoa, kun mä latasin noita akkujani tossa ja sitten silti kuitenkin 30. 30 kilometriä melottiin ja tolle, että oli ihan ok päivä ja näin. Me nähdään aamulla taas ja aamupalaa tossa tehdään ja nähdään silloin. Hyvää yötä. Huomenta vaan täältä Inarijärveltä ja just herättiin, kello on 7, tai oikeastaan mä heräsin joskus 6 aikaa tossa jo ja näin poispäin. Ja nukuin tosi hyvin, nukahdin ihan saman tien tossa 10 aikaa. Illalla ensin purin vähän muistikortteja, siinä kestää semmonen 12 minuuttia kun purkaa yhden 128 gigasen muistikortin kovalevylle ja sitten mä tein sen 2 kertaa, kun mulla on varmuuskopia, niin siinä aina vierähtää helposti puoli tuntia yhden kortin kanssa. Aina tällaista toimistohommaa vähän täällä aina silloin tälle, mutta herättiin tosi upeeseen aamuun, aurinko paistaa. Pikkasen vilpanen vielä, mutta eiköhän se lämpötila taas 20 hinaa itteensä. Että aikamoista keliä kyllä täytyy ihmetellä. Jäämerellekin luvattu ensi viikolla 20 astetta ja kuitenkin eletään syyskuun puolivälien. Aikamoista.
Tullaan Kuuvan kanavaan, mistä mä puhuin aiemmallakin videolla, kun mä olin viime kesänä täällä samoilla seuduilla. Ja tää on tosiaan kanava, jonka rakensi, en muista etunimeä, mutta paikallinen asukas, jonka sukunimi on Kuuva, muutama vuosikymmen sitten. Tarkistakaa nämä faktat Googlesta, koska mä en ihan tarkkaan muista, mutta ihan lapiolla hän tän rakensi. Ja ei tietenkään siihen aikaan ollut mitään koneita käytössä. Ja tää lyhensi hänen venematkansa 30 kilometrillä ja se oli niin hyvä juttu, että Kuuva rupesi perimään siitä pääsymaksua jossain vaiheessa ja sitten muut veneilijät kun halus mennä tästä, niin joutui maksamaan Kuuvalle pienen summan siitä, en tiedä kuinka paljon, mutta joka tapauksessa se oli hänelle sitten bisneskin samalla, mutta on aikamoinen kaivaminen tässäkin ollut. Täällä menee aika jotenkin tosi nopeasti. Tänäänkin ollaan oltu jo kuitenkin 6 tuntia tässä vesillä ja 2 tunnin ruokatauko hurahti ihan se hetkessä. Ja tiedä mikä tässä ulkoilmassa on, mutta tuntuu, että menee aika nopeammin kuin kotona. No okei, tässä on vähän tekemistä koko ajan, niin ehkä se siinä sitten löytyy syy siitä. On kyllä tosi hieno tää meidän leiripaikka, varmaan silleen tavallaan paras näistä tähän astisista. Ollaan vähän korkeammalla täältä teltasta. Mutta teltasta on aika hienot näköalat suoraan tonne järvelle aika pitkällekin tai Suolisvuonolle. Niin tosi hienoa, tosi hienoa. Menee välillä ihan sanattomaksikin, kun on hieno päivä ollut vesillä ja sitten vielä tällainen aurinkoinen ilta ja teepaita päällä. Ja ei voisi parempaa olla. Mä ajattelinkin, että mä menen Martti lähti uimaan. Mäkin menen uimaan kanssa tästä seuraavaksi. Sitten chillaillaan ja vietetään iltaa ja vähän suunnitellaan tulevaa.
sad that it's so dry summer because if we don't make it to Arctic Ocean, it will be. We have to do it at some point. Yeah. Later. Yeah. Because it's Yeah. a bit disappointing that if we are just if we don't make. Yeah. I hope we find a way to get there. Float play. Yeah. Ei ole tullut kiitettyä yhtä sponsoria tällä reissulla. Se ei ole tämän reissun sponsori, mutta kanavan pitkäaikainen tukija Cafetori ja loistavat kahvit niin kotona kuin retkellä meikäläiselle. Ja kiitoksia sinne Lohjan suuntaan ja myös Töölön suuntaan. Heillä on siellä kahvila, niin kannattaa pistäytyä, jos haluatte kunnon espressoita, cappuccinoita ja muuta. Niin siellä on Töölössä heidän kahvila, mutta kiitoksia sinne. Lähdetään liikkeelle, alkoi heti sataa, kun astuttiin kanoottiin. Ei ole kuitenkaan niin paljon luvattu sadetta, että oltais laitettu kuivapukuja vielä päälle, mutta sitten jos nyt silleen alkaa satamaan, niin laitetaan. Aivot tuulettuu, kun saa vaan mennään eteenpäin suolisvuonoon. Ja ainoa tehtävä on pitää kanootti suorassa ja mennä eteenpäin. Täällä ei paljon maailman murheet paina. Me ollaan nyt oltu tässä 2-3 tuntia tässä lounaspaikalla ja vähän näyttäisi siltä, että tänään ei melota enää minnekään. Alkoi aivan yhtäkkiä tässä oikeastaan lounastauon aikana niin puhaltamaan tuolta luoteen puolelta, melkein pohjoisen puolelta. Todella navakasti ja tuolla on ihan vaahtopäitä tuolla järvellä, et ei lähdetä enää sinne ja sitten kuitenkin me tässä niinku puhuttiin, että me ollaan oltu näinkin monta päivää jo viime viikon keskiviikosta. Ollaan melottu ja nyt on kuitenkin lauantai on, niin päästy aika vähällä. 1 päivä ainoastaan oltu tuulen takia pidetty välipäivää ja jos tästä tulee toinen, niin
Me ollaan kuitenkin 16 kilometriä melottu tänään, että kuitenkin ollaan jotain päästy tekemään, mutta vähän etenemään. Mutta menohaluja olisi ja tuntuu, että niinku voimaa riittäisi ja kaikkea tuntuu sille turhauttavalta. Kanootin pakkaaminen saattaa vaikuttaa aika kaoottiselta ehkä, mutta tässä on niinku hioutunut muutaman päivän aikana jokaiselle pienellekin tavaralle ihan oma paikka tuolla, että se pitää tavallaan, että kaikki on niinku nätisti siinä ja tärkeimmät asiat saatavilla käsillä, niin se, mutta meillä alkaa sujumaan se aika hyvin, molemmat tietää mihin esimerkiksi toisen tavarat menee tälleen, että sit kun pakataan, niin se on sama kumpi niitä heittelee, niitä kamoja tonne kanoottiin, molemmat tietää miten ne menee. Kanootista sen verran, että se on Esquif Prospector 17-jalkainen ja se on T-Formex on materiaali, semmoinen muovi, mutta kuitenkin semmoinen erikoismuovi, joka kestää hittiä pikkasen enemmän ja se on hyvä tällä reissulla, ei tänne niinku kuitukanootilla kannata lähteä repimään. Varsinkin matalan veden aikaa tuo juutua, joilla varmaan tuli suurin osa naarmuista, mutta joo. Kanootti on nyt pakattu ja me lähdetään jatkamaan Suolisjärven tonne toiseen puolelle ja sieltä sitten ruvetaankin ensimmäisen kerran kantelemaan ja itse asiassa desinfioidaan meidän välineet. Puhutaan siitä vähän myöhemmin lisää. Viime yö oli pikkasen kylmempi kuin edelliset yöt. Oli kai jotain 8 astetta, kun aikaisemmin on ollut jopa 15, 14. Niin kertoo aika paljon näistä olosuhteista täällä. On kuitenkin syyskuun onko tänään joku 8. päivä syyskuuta. Niin täällä mennään melkein kesäkelissä. Ollaan nyt melottu täältä Suolisjärvi sen itäpäähän ja ollaan vaihtamassa periaatteessa Tuulijärvelle ja tässä pitäisi olla sellainen venetie, niin sitä etsitään. Katsotaan miten käy. Joo, ei tästä venestiestä ole mitään hyötyä kyllä tähän kamojen kantamiseen. Kanootti painaa sen verran, joudutaan kantaa tavarat ensin toiselle puolelle ja sitten mahdollisesti saadaan sen jälkeen kanootti tästä raahattua kamat joudutaan kantaa todennäköisesti 3 osassa, eli käytännössä siitä voi laskea, että kun tulee paluu, niin 2 kertaa ja sitten 3. kerta on se viimeinen, niin 2 kilometrin matkasta tulee silloin 2, 4, 6, 8, 10. Tuo kyllä ihan hyvää vaihtelua tuohon melomiseen, koska no jostain syystä mulla on aina se ongelma, että jalat pökkelöityy ihan käyttämättömyyttä silloin kun istuu kanootissa pitkiä päiviä eikä oikein pääse käyttämään jalkoja, niin tää käveleminen itse asiassa tää tekee ihan kantaminen ja käveleminen niin tuntuu ihan mukavalta itse asiassa. Purasin kieleen tossa muutama päivä sitten. Ja tuohon kielen päälle. Mä en tajua miten se on mahdollista. Kohta mihin mä purasin, niin se on jotenkin ehkä vähän suurentunut. Toivon ettei se tulehdu tai muutu muuten vaan pahemmaksi kohta. Saa nähdä.
Vesi muuttui tossa niinku oikeastaan Suolisjärvellä niin vähän tämmöiseksi turkoosin väriseksi. Sitä ennen Inarijärven vesi oli vähän sellaista niinku sinertävää. Niin on selkeästi semmoista turkoosia. Wow, another story to tell. Sanonta kuuluu, että jokainen naarmu kanotipohjassa kertoo tarinaa ja meille niitä tarinoita on tullut tällä reissulla aika monta. Tehdään vedenjakajan ylitys ja mä kerron muutaman sanan tosi tärkeästä asiasta. Eli kanootin ja kaikkien tämmöisten vesivälineiden eli uistimien ja kumisaappaiden ja melojen ja köysien ja kaikkien tällaisten desinfioinnista on kyse ja sillä pyritään estämään lohiloisen siirtyminen vesistöstä toiseen ja sitten käytännössä jos sä tuut Inarijärvelle melomaan tai soutelemaan, niin sä voit tehdä sen desinfioinnin itsekin. Netistä löytyy ohjeita, mutta käsittääkseni jos tavarat on vähintään 20 asteessa kuivumassa, niin sitten se lohiloinen siinä kuolee. Kaikista helpoin tapa ja varmin tapa on heittää kamat saunaan, eli uistimet kaikki sinne ja kumisaappaat ja melat ja kaikki, että sillä pystyy varmistamaan. Mutta tää homma ei riitä, jos sä oot menomassa Norjaan, siellä vaaditaan desinfiointitodistus ja semmoisen voit hakea esimerkiksi Inarin nesteeltä, niin kuin mekin tehtiin. Siellä sä saat todistuksen sulle itsellesi, että sun henkilökohtaiset kamat on desinfioitu ja sitten jos sulla on jonkunnäköinen alus, eli esimerkiksi kanootti, niin sit sitäkin varten saat todistuksen, että se on sitten desinfioitu ja viranomaiset siellä Norjan puolella sitten kyselee niitä ja jos ei löydy todistusta, niin tulee kuulemma ihan himmeet sakot siitä sitten. Plus, jos vaihdat vesistöön, niin kuin me ollaan tässä vaihtamassa Paatsjoen vesistöstä Uutuanjoen vesistöön, niin silloin se desinfiointi pitää tehdä maastossa. Ja mä oon kuullut, että ne on niin tarkkoja siellä Norjassa, että parempi on dokumentoida se prosessi esimerkiksi kännykkäkameralla, kun sä oikeasti teet sitä. Ja sitten myöskin se pesuainepurkki kannattaa säilyttää, että sitä pystyy sitten tarvittaessa näyttää viranomaisille siellä päin. Niin tällä tavalla kun toimii, niin homma on hoidettu niin kuin pitää ja lohiloinen ei pääse leviämään. Ja itsellä on myös hyvä omatunto, että asiat on hoidettu niin kuin by the book. Ei jaksa koko ajan katsoa karttaa, mutta nämä on kyllä tosi hienoja nämä pienet järvet tässä ennen kuin mennään sit lopulta Tuulijärvelle, eli vähän isommalle järvelle. Maisemat on ihan huikeet. Seuraavalle järvelle ja kantamiselta ei voi välttyä. Ehkä jotenkin voisi saada kahdella kannolla nämä kamat, mutta sitten tällaisessa, kun tämä etäisyys on tässäkin suhteellisen lyhyt, joku ehkä 150 metriä suuntaansa, niin helpommalla pääsee, kun menee 3 kertaa, eikä yritä saada kaikkea kerralla mahtumaan käsiin ja selkään ja roikkumaan tälleen joka paikkaan. Taas kannetaan kamoja 3. kertaa. 3. kierros lähtee kohta. Ja mikähän järvi tää nyt on? Mä enää muista näitä. Petenharjärvi oli tuo edellinen. Tänne selkeästi tuli tommonen vanha venetie. Että kyllä tää on niinku ollut ihan joskus ihan järkevä reitti, mutta nyt on vesi niin matalalla, että tässäkin tulee tällainen kivikasa vaan vastaan keskellä tätä lätäkköä, että täällä on paljon enemmän
kantoa kuin normaalisti, koska ne ei olla päästy välttämättä edes niinku järvistä läpi, vaan niissä on ollut aina jotain matalikkoja, mistä on pitänyt ihan kantaa kamat. Niin vähän niin kuin varmaan tälläkin kertaa. Joo, me mennään tänään Tuulijärvelle ja päästään vähän raikkaampaan veteen. Tää on aikamoista kuravellia näissä pienemmissä lammissa. Vesi on sinänsä kirkasta, mutta sitten siellä on sellainen ruskea matto, sellainen kakkamatto siellä pohjassa. Ja sitten kun vähän pölläyttää, niin haisee aivan ripulille sen jälkeen. Tietääkö kukaan mitä se on? Mitä ihmettä se on? Mut joo, ei jäädä ihan senkään takia, niin ei jäädä kyllä tähän. Nyt mennään pienelle Tuulijärvelle seuraavaksi. Sitten sen jälkeen pitäisi olla 1 tai 2, vissiin 2 kantopätkää siinä jollain isommalla Tuulijärvellä. Sinne jäädään yöksi. Melotaan niin pitkälle kuin jaksetaan. Kello on 4 jo tässä kuitenkin. Niin alkaa olla jossain vaiheessa päivä täynnä. Nyt ollaan Tuulijärvellä ja pidetään pieni tauko tässä. Tarkoitus olisi etsiä tässä nyt joku leiripaikka vaan. Ja mieluummin ehkä siinä, mistä meillä alkaa huomenna 2 kilometrin kantomatka, niin se voisi olla kivalla aloittaa siitä. Ei tarvii edestakaisin repiä näitä kamoja. Niin jos jaksettaisiin vielä meloa sinne asti, mutta me ollaan 9 tuntia tänään oltu liikenteessä. Löydettiin aika hieno hiekkaranta. Tähän me kyllä jäädään aika varmasti. Ei tätä voi ohittaa. Tässä Tuulijärven aika alkupäässä eteläpäässä, niin tähän pistetään leiri pystyyn. Oh yeah. Aika mahtavaa, kattokaa. Oh my god, Antti.